Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa oli nyt aika murskaavaa tietoa. Tämä TYT, TYT, kanava, joka siis on Progressive, eli demokraattien oma, hyvin semmoinen heidän arvostamansa kanava. Niin siellä nämä käsittelevät nyt tätä Bidenin asiaa. Siinä analysoidaan sitä hänen presskonferenssia, eli tätä. Tämä vastasi lehdistön kysymyksiin. Mutta siis siinä tulee aika hurjaa tietoa. Eli että 2 vuotta sitten jo tämän hänen hallituksensa keskeinen ministeri sanoi, että Biden ei voi ajatellakaan jatkokaudelle, kun hän ei nytkään pysty toimimaan presidenttinä. Siis jo 2 vuotta sitten. Sitten tuli tieto, että hän ei ole pitänyt kabinet, eli hallituksen kokouksia ollenkaan. Ja se on kerrottu siitä hänen näistä läheisimmistä ihmisistä, että he ovat vuodattaneet, että nämä hänen avustajansa, että Bidenia ei voi päästää ministerikokoukseen, pitää kabinetkokousta, hallituksen kokousta, koska Biden on siinä kunnossa, että sitä ei voi kerta kaikkiaan paljastaa näille ministereille, koska siinä on se vaara, että ne jo eroaisi. Sitten nämä sanoi, että kun tämä nainen siinä, taistoimittaja sanoi, että tämähän on ihan kauhea. Hän oli aivan järkyttynyt tästä koko hommasta, koska nyt viime joulukuussa pelkästään 300 000 tuli tämmöistä laitonta maahanmuuttajaa, jotka haki sitten muka turvapaikkaa, siis yhdessä ainoassa kuukaudessa. Ja tietysti tiedätte, että näitä luvut on paljon vielä isompia, mitä nämä rajavartiolaitos sanoo, mutta joka tapauksessa. Niin hän, tämä nainen sanoi, että siis kuka sitten käsittelee tätä laitonta, koko tätä tilannetta, Yhdysvaltain näitä suuria ongelmia, niin ei kukaan, sanoi tämä toinen toimittaja. Siis hän ei pidä siis hallituksen kokouksia. Tämä olisi niin kuin olisi pääministeri tai kun siellä ei pääministeri, sitten tavallaan presidentti hoitaa, niin ei pidä hallituksen kokouksia ollenkaan. Häntä ei voi päästä hallituksen kokoukseen, etteivät nämä hallituksen ministerit tai secretaries, etteivät ne näe, miten huonossa kunnossa hän on. Ja onhan tämä todellakin järkyttävää. Mutta mäkään en ole vielä sitä tyttiä kokonaan loppuun mennyt, mutta katsokaa nyt tärkeimmät videotodisteet, TYT, sillä varmaan nimelläkin se löytyy sieltä. Niin kun se on sisäpiiritietoa, tätä ei välttämättä kukaan republikaanikaan tiedä, niin onhan tämä todella järkyttävää. Sitten siinä tuli se esille, että justiinsa keskeytin tai kuuntelen sitä loppuun, mutta siinä tuli se, että joku kysyi, että miksi, kun hän sanoi, että hän on vain yhden kauden presidentti, eli toisin sanoen hän sitten siirtää sen seuraavalle demokraattiehdokkaalle tämän pyrkimisen ja sen toisen kauden. Niin hän rupesi selittämään, että kun hän on saanut niin valtavasti aikaa, niin hän on kaikkein tehokkain presidentti ja hän osaa käsitellä kongressia ja kaikkia. Niin tämähän on ihan mahdoton. Nämä sanoo, että mitä hän saa aikaan. Hän on saanut yhtään mitään aikaan todellisuudessa. Ja vielä se, että jos hän jatkaa tuota presidentiksi pyrkimistä seuraavalle kaudelle, niin todennäköisesti edustajahuone ja senaatti menee kokonaan republikaanien käsiin. Ja sen jälkeen hän siis, ja republikaanit on nyt suunnitellut isoa kampanjointia ja heillä on nyt hyvin tarkkaan harkittu koko homma, että alkaa tämmöinen vastavallankumous tämän kulttuurimarksilaisuutta vastaan. Palautetaan näitä perinteisiä arvoja, demokratiaa, perustuslakia ruvetaan noudattamaan ja niin edespäin. No joo, tässä nyt oli, mä kuuntelen sitä lisää, niin tekin voitte, jotka osaatte englantia, niin kuunnella sitä, on se aika järkyttävää. Kiitos teille ja kaikkea hyvää. Kommentoikaa, tilatkaa kanava ja levittäkää tätäkin sanomaa ja tätä videota. Kiitos. Hei hei.